Moikka vaan kaikille. Mä oon tullut nyt takaisin 8 kuukauden tauon jälkeen. Silloin mä en tehnyt melkein yhtään videoa. Mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä ASMR toimii taas pitkän tauon jälkeen. Mulla oli pitkä aika, että mä en kattonut yhtään rauhoitusvideoita. Mulla ei ollut kauheasti tarvetta. Ja mä oon tehnyt myös aika paljon musiikkihommia. Ja koulussa oli aika iso projekti. Sain vihdoin kandin tehtyä. Mun kandi käsitteli yhtä peliä nimeltä Journey ja mitenkä musiikki toimii siinä rentouttamisen ja immersion apuvälineenä. Mitähän muuta tässä on tapahtunut? No, mulla on tyttöystävä Amerikasta. Aika moni teistä saattaa sen tunteekin. Fairy Char nimeltään. Mä kävin sitä justiin katsomassa noin kuukausi sitten. Mä olin pari viikkoa Kaliforniassa. Se oli kyllä hieno kaupunki ja osavaltio. Paljon kaunista luontoa ja ihmiset oli mukavia. Oli alkuun vähän hankala yrittää olla sosiaalinen siellä, koska amerikkalaiset puhuu aika paljon. Ja mulle englanti ei aina tule ihan niin luontevasti. Mutta mitäs me tehtiin siellä? No, me käytiin 4 leffassa. Me käytiin katsomassa Poltergeist. Se ei ollut kauhean hyvä. Mad Max 3D:nä. Se oli erittäin hieno elokuva. Yksi parhaista, mitä mä oon nähnyt pitkään aikaa. Vaikka se oli action-leffa, niin silti se oli kaikin puolin täydellinen esimerkki, mitä action-leffassa voi olla ja miten se kuuluisi tehdä. Siinä ei ollut yhtään tyhjää eikä turhia kohtauksia, vaan koko ajan tapahtui jotain ja koko leffa oli yhtä takaa-ajoa. Sitten käytiin katsomaan sellainen leffa kuin San Andreas. Se oli perus katastrofikauraa. Kaikin puolin tyhmä elokuva. En suosittele. Ja sitten käytiin katsomassa uusi Insidious. Ja se oli perus kauhuelokuva, muutamia aika hyviä yllätyssäikkyjä. No, käytiin myös luonnossa. Tuli kuvattua aika paljon videoita. Tuolla descriptionissa on linkki yhteen videoon, minkä mä tein matkasta. Mä tein siihen myös omat uudet musiikit. Kuvastaa vähän niitä tunnetiloja, mitä se video mussa herätti. Ja se koko matka. Se kappale saattaa kuulostaa surulliselta, mutta se on vaan mun tyyli tehdä musiikkia. Nyt mulla on kesäloma, mulla ei ole kesätöitä. Mutta mä ajattelin, että nyt olisikin hyvä aika tehdä musiikkia ja näitä ASMR-videoita. Mä sain myös ensimmäistä kertaa rahaa YouTubelta ja siitä tuli tosi hyvä fiilis mulla. Koska ennen mä en oikein ole saanut rahaa niistä asioista, mitä mä teen YouTubessa tai internetissä. Ja se motivoi jatkaa tätä juttua. Nyt on kaikki muuten hyvin, mutta mulle tapahtui pieni onnettomuus. Leikkasin todella kuivaa ruisleipää. Todella kuivaa ruisleipää. Ja jotenkin se puukko mulla vähän heilahti kädessä. Ja multa lähti sentti kertaa sentti pala ihoa tästä irti. Mä pistin sen heti siihen paikoilleen ja
vähän teippiä, mutta se vuoti monta päivää. Ja nyt mä vaan toivon, että siellä on harson alla ihoa tarpeeksi, että mä voisin ottaa sen kohta pois ja jatkaa soittoa ja muutenkin normaalia elämää. Se on nyt 3 kertaa auennut ja mä en oo oikein jaksanut mennä näyttämään sitä mihinkään lääkärille, koska se on niin pieni, ettei siihen mitään tikkejäkään sais. Mutta mä oon vaan ottanut rauhallisesti ja yrittänyt olla tekemättä mitään suurempia sillä vasemmalla kädellä. Mutta onneksi on vasen käsi eikä oikea, koska oikealla tulee tehtyä suurin osa asioista. Mä en nyt oikein tiedä, mitä muuta mä voisin tässä puhua. Nyt on viikonloppu tulossa. Mä ajattelin tehdä vielä toisenkin videon viikonlopun aikana. Ja sitten pitäisi olla muutamat bänditreenit. Kavereiden kanssa perustettu sellainen progressiivinen rock-yhtye. Pitkiä epoksia ja erittäin vaikeita soittaa. Mutta se on tosi hauskaa ja kiva soittaa sellaista haastavaa musiikkia ja mennä vähän oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Toivottavasti mun ääni ei ole liian kuiva tällä hetkellä. Mulla ainakin tuntuu, että kurkku olisi vähän kuiva. Mutta ei se mitään. Kaikin puolin mulla on kyllä tosi hyvä olo, että kun sai sen kandin valmiiksi, se oli mulle erittäin iso stressin aihe. Ja mulla tuli sellainen pieni burnout, jolloin mä en vaan pystynyt tekemään yhtään mitään. Mutta mä pääsin sen yli ja lopulta mä sain sen tehtyä. 42 sivua tiukkaa analyysiä ja mä oon aika ylpeä siitä. Mä sain sitten jo arvioonkin 4/5. Se on ihan kohtalainen. Kyllähän se täydet pisteet aina kelpais. Mutta what can you do? So now a small recap of what I just said, but in English. I'm back after a long wait and I'm terribly sorry for it. But I haven't had the motivation to do ASMR lately. I had a lot of stuff for school and I also did a lot of music work. I finally got my thesis done. It ended up being 42 pages. And I wrote about the game Journey and how the music can affect the immersion and relaxation of the player. And it was really interesting and I'm proud of it, even though I got 4 out of 5. What else? Well, like I said, I've done a lot of music stuff. But now I feel like I can finally get back to this ASMR business. And I feel happy to be here right now. And I hope you're happy to see me again. I'm definitely happy to see you. And this break was so long and I got a lot of new subscribers when I was absent from YouTube. So, welcome to all of you and have a relaxing time on my channel. A month ago I visited California and saw Fairy Jar there. We had a lot of fun times together, and in the description there is a link to a video I made to my different channel
I shot a lot of things in California, and I also made new original song to go with the footage. So if you're interested to see my vlog, hit that link in the description. But like I said, I'm happy to be back, and I'm thinking of doing another video this weekend for you all to enjoy. I bought a new fascinating book, and I was thinking that we could embark on the journey together, and maybe I could read some little snippets of the book for you. But until the next video, and good night and goodbye.